tää on ihan ekstra yhtä. Kello on 10 yli. Onks täällä laivahenkilökunta aina? Ne vittuutu siinä Eekkäräinen kahalla. Maailma! Kilpailija mainittu. Mennään kävelyyn. Kyllä mä voin kävellä, Ikean läpi. Koska mä tiedän, että siellä lopussa on palkinto, mä saan hodarin. Minä pystyn laihtumaan, jos mä haluan. Minä pystyn treenaamaan, jos mä haluan. Mut kun mä en halua. Mä haluan nauttia. Ja mä en halua, että joku tulee silleen syö sua useammin pienempiä annoksia päivässä. Kai mä nyt vittu ite tiedän. Helsingissä on niitä, ei tarvitse mennä kun se Ullanlinnan puiston läpi, niin on siellä 100 roikkuu pää alaspäin seitripuusta, koko vartalo trikoot ja Apple Iwats kädessä. Anteeksi. Tää on nuorisolle ihan liikaa, nyt sä käytte nauraita. Isä, mä en ikinä halua vanhentua. Mikä koirat teillä on? Tää vielä tehdään sitten lopetetaan tää show. Mikä? Fit. Mikään ei ole enää normaali. Onks nyt joku saatana koirakin nykyään fitti? Meillä on tässä fatti ja fitti. Joo, se on vaan nuori. Mä katon vähän aikaa. Anteeksi, nyt mä nauran omalle jutulle, ei sais koskaan. Oikeesti miettikää mitä koira. Fatbull ja fitbull. Toinen syö niitä luita ja toinen syö sen pikasin ympärillä. Fatti! Mennään kävelyyn. Sä näytit muuten siltä, että sä et enää ole mukaan tässä jutussa. Ei, okei. Okay. Varmaan pitbull. Anteeksi, ois mä liian lähellä. Sanoit yhtäkkiä sen. Entä tulee tänne? Tässä on tämmönen raja, älä tuu sieltä mellakkajan yli. Pitbull. Noniin. Onks niitä kaksi samanlaista? Anteeksi. Dokaa toinen. Vittu. Mikä se sanoo? Sano. Nyt sanot, kun me tulkaa lähemmäs ja kuiskaat. Dogarden. Ei. Älä nyt ala puhumista McDonald's. Sano se koiran otu. Joko Argentiina? Dogo Argentino. Eikä teillä ole kaikkia selvätä onta, niitä lähdetään. Ja Fatbull. Mä oon joroisin, jos saatana. Anna mun kävellä. Mun täytyy kävellä näin. Täytyy kävellä. Tämmönen koko ajan oudomaks tässä on. Dogo Argentina Pitbull. Mikä ne nimet on? Sä et tiedä. Kauan teillä on ollut nää, vai ootte sitä pölliminen ollut? Hei, mitkä niitä nimet? Mitä? Vissi. Niinhän mä sanoin. Hissi. Laita tulemaan se eteenpäin, saatana rikkinäisellä puheella, sit on täällä eturivissä 5 minuutin päästä. Hei, Jari Sillanpää. Aina liittyy. Mikä etukirja? M niinku missi. Missi ja Zorro. Noniin. Mahtavaa. Onneksi olkoon ja kaikkea hyvää teidän kanssa tämän tilanteen. Mulla oli pienenä koira, meillä tuli Kinshassin Spanieli, Pepe. Niin aivan mahtava koira, mutta vähän tyhmä. Siis silleen, että ennen meillä oli sekarotonen ja hän toi kaikki lehdet ja laittoi wifit päälle ja... Anteeksi, wifi. Se on tosi huono tää mun show tällä hetkellä. Mä oon pahoillani, mulla on ekstra aikaa. Nyt saa lähteä jo näin, tällä lailla just. Tätä mä haluan nyt. Yksitellen lähdetään Sami Heippari ulos loppuun. Starlight Mega Show.
Ota se star pois sieltä, vedetään valoshow loppuun. Oikeesti tästä jos saada nauhalle, miten Sami Hedberg ura loppuu? Kato yksittäinen lähtee tässä. Mä oikeesti salaa olisin halunnut tehdä. Yes! Noniin. Rauhoitutaan. Kaikkea hyvää teille ja te olette mahtava yleisö ja meni vähän yli aikaa, toivottavasti täällä on Henkusua paikalla. Joku tuon vaihto. Tai yksi ainakin on. Päästään satamaan ja koittakaa päästä putken läpi ja varokaa loskaa. Siinä kun menette siihen raitiovaunulle, mikä ei koskaan tuu, ja ne taksit, jotka on liikaa jonossa ja teidän autot on pöllitty. Ja siinä on joku tehnyt kaadon väärin, siinä on ihan vitusti vettä siinä satana monen. Helsingin kaupunki siellä. Voiko toi pitäis mennä kaivoon? Älä vittu jaksa. En pysty lopettaa tätä. Mutta stand-up-yleisössä on tää ihan faktaa, mä sanon loppuun niin normaalisti stand-up-yleisössä noin 30% yleisöstä nauraa ääneen ja 70% on silleen, että no, seuraava juttu on tulossa. Ja tänään tämä 30% on ylittynyt, joten kiitos siitä teille. Ja jos täällä nyt on vaikka 500 ihmistä, niin 30% on siitä 150 ja loput 350. Pitkä matikka, ei mitään hätä. Kolmonen muisti. Sitten jos mennään pienemmäksi, menee jännemmäksi, koska stand-upissa on myös minimiyleisö, ehkä joku 20-30, että se vähän tarttuu ja lähtee menemään. Koska jos siitä mennään vielä pienemmäksi, niin sitten se menee oudoksi. Koska jos nyt esimerkiksi täältä mentäisiin 2 VHS-miehen mökille, tilaisitte mut teidän mökille viikonlopuksi keikalle Pudumjärven rannalle. Siellä eka perjantai 3 telttailtaisia. Sitten lauantaina olisi yksityiskeikka teidän Jollassa. Ja siellä kun 30% nauraa ääneen, niin se olisi vitun outo veto. Joten kiitos teille kaikille, että olitte mukana tässä tänään. Kiitos! Kaikkea hyvää! Mitä nuoriso? Naiset, kaikki parit tunnit. Kaikkea hyvää! Light show pystyyn! DJ-musiikkia! Aha.